Kiitos Herra. Ja nyt on luvassa lupaan seminaarin viimeinen äänestys. Katsokaa seinälle ja käykää jokainen klikkaamassa. Klikkaamassa se kohta, mikä parhaalta tuntuu, eli yleisarvosana koko kahden päivän setistä. Sen verran vielä tänne herrojen osuuteen, että tässä kun on saanut nyt vuosia varrella itse tutustua tähän kilpailutoimintaan, niin intressejä, mielipiteitä on tosi tosi paljon ja kenttä on tosi tosi laaja. Niin kuin herrat näytti noita kaavioita, niin siellä on aikamoinen määrä tavaraa ja ne asiat ei kyllä ratkea millään muu kuin yhteistä vuoropuhelua. Ja jossain vaiheessa pitää tehdä myös aina päätöksiä, jotka ei välttämättä miellytä kaikkia. Ja jos sarjat tehdään vuodeksi kerrallaan, niin kannattaa aina olla ajoissa ikään kuin sit herrojen kanssa keskustelussa sitten niin kuin tulevaisuuden muutoksista. Nyt kun meillä on tätä kahta päivää tässä yhdessä, niin äsken jo mainitsin aikaisemmin, niin mun mielestä kolme semmoista teemaa tässä on noussut useamminkin esiin, jotka leikkaa tavallaan läpi noiden kaikkien strategisten valintojen tavalla tai toisella. Yksi on tämä kasvatuksellisuus ja jalkapalloyhteiskunnallinen rooli, missä meillä on täysin ylivertaiset pelimerkit ja potentiaali verrattuna oikeastaan mihinkään muuhun järjestöön, nuorisotoimintaan tai lajiin, mitä Suomessa on. Tilanne on nyt jo, me ollaan nyt jo vahvoja, mutta me voidaan olla paljon vahvempi. Toisena asiana oikeastaan kaikkiin valintoihin liittyvissä keskusteluissa on tullut seurayhteistyö. On sitten kyse pelaajan puolusta, pelaajat laadukkaan arjesta, viestinnästä ja vaikuttamisesta, kilpailutoiminnasta. Se sama asia pulpahtaa joka kerta. Ja kolmantena on sitten tämän päivän iso teema, mitä Bobi ja Erkka ansiokkaasti avasi tuossa, niin on se pelaajan laadukas arki. Ja panostukset, paukut, yhä enemmän, entistä enemmän siihen. Ja taas se leikkaa muidenkin strategisten valintojen läpi niin elinvoimaiseen seuratoimintaan kuin noin kilpailutoimintaan. Mä päästän kohta Mikke Antoni tähän lavalle, mutta haluan tässä vaiheessa omasta puolestani kiittää ja palaan siihen mun alkupuheenvuoroon, että tämä homma ei kehity, ei mene eteenpäin ilman ihmisten välisiä kohtaamisia, ja tämä on yksi niiden joukossa. Sitten tarvitaan paljon vielä tiiviimpiä pienemmän porukalla olevia tapahtumia, missä päästään pureutumaan noin valintoihin syvemmälle. Palautekysely ton kyselyn lisäksi lähtee teille tänään tässä jo myöhemmin. Mä toivon, että jokainen vastaa siihen. Ja tehdään silleen, niin kuin Mikke pääsee lavalle, niin antakaa itsellenne isot aplodit. Kiitos paljon. Joo, hyvä. Kiitos Mane. Kiitos teille. Joku sanoi mulle, että mä oon sen kertaa järjestelytoimikunnassa mukana, että oli iso isänä ääni kautta seuraava. Hyvä läsnäolo, hyvä aktiivisuus. Kiitos. Lounas, samassa paikassa, missä syötiin illallista eilen. Valitkaa uusia kavereita sinne. Verkostoitukaa, kysykää, miten edes paloitaan jotain.